No niin, hyvää iltaa taas. GTA jatkuu ja tehtäviäkin on varmaan luvassa tällä. Ainakin tuolla näkyy esim. Yksi tehtävä tulee. Tuohon mä liittyy tietenkin lentokoneet ja mennäänpä nyt siihen. Katsotaanko se mistä kotosi. Tuolla on kyllä kartassa kuin kultainenkin tuommoinen ympyrä. Jaa, pienoiskone. Katsotaanpa. Noe. Okei. Okay. Tämä vissi on myös ärsyttävä tehtävä. Koska jos taisi tulla viime videon kommentti, että muistako tämä tehtävä, niin en muistanut onneksi. Mä varmaan nyt muistan kohta sitten. Tässä tunaroja 50 kertaa tämä. I'm a man of peace, son. Yeah, clearly. Go ahead, talento. Now you're not ready yet, so stay low under the radar. Questions? Yeah, just one thing. Nyt se on se yksi tippi, että pysy alhaalla, matalalla. Why won't these guys come after me? Oh, they can't, because they're all posted on me. One DEA, one FBI, a Russian, a Cuban double agent, and my paymasters. Checks and balances. Nobody is watching anybody, watching nobody. Know what I mean? Go. Yes, yes. Lähetään sitten. Nyt keskity klapaa. Jos on paha tehtävä, niin keskity nyt. Lentäminen ei ole niin vaikeaa minun mielestä ohjaimella. Ja niinku näkyy tuossa niinku pommeja. Tota kuitenkin mä pitää tiputtaa matalalta veikkaisin. Tuossa on aika. Pitää suojata tai käyttää noita kanjoneita suojana. Eikö nyt mä tämän keikan muista, piti mennä sinne lentokentälle. Joo, että sä piti putata tätä pommia sinne armeijan alueelle muistin mukaan. No niin, muistan nyt ei alkaa ärsyttää saman tien. Ollaan niinku laittomalla alueella nyt tällä hetkellä. Tänne ei saisi niinku lentää. Lennättänyt matalalla. Toivottavasti ei oteta damakkeen. Mikä on matala, niin en sitten tiedä mitä se tarkoittaa. Onko se ihan metrin korkeudella vai veikkaat, se on kuitenkin alle 100 metriä. Sitten on tätä hillejä, näitä korkeita vuoria, mitkä häirittää mun lentämistä kyllä. Okei, nyt ollaan tällä niinku kohteessa. Vähän nyt pelottaa, kun mä en tiedä, mistä tuli puuttaa ton pommi esim. No, tämä on se keikka. Mä oon tietenkään varma, kun... Ennenkään mä en muista tätä hommia kunnolla. Mä oon nyt avata kartta. Missä asti se on? Koska nyt oikeesti tuossa ei näy sitä pistettä. Tuolla on vaan niinku... Se on noin kaukana. Se ei ollut katto lentokenttä, okei. Okay. On tämä sitten eri tehtävä. Tuolla se on saattaa, että mennä sinne niinku aavikolle, lentokentälle, johonkin jotain niinku häirihtämään sitä armealuetta, joku semmonen keikka oli. Se varmaan nyt kohta tulee tässä näiden jälkeen sitten jossain kohin. Nyt tässä on huono pois, että nyt tässä ollaan matalla, mutta se on tuo korkea, voidaan mennä tämän tätä kiertää tuon vuoren. Radaari, voi vittu. Sinä jos näitte, alko piipittämään radaria. Et melkein tunnistettiin tutkan kautta. Jouduttaa siis kaikki nämä kiertämään nämä reunat täältä. Tämä vuori, siis jouduttaa kiertämään reunasta. Nyt pelästi voi mennä sakata koneet tuossa perhana. Joo, et vielä mitään ongelmia, mutta sun aika on tuossa ehkä ongelma. Jos mä nyt alan niinku kiertämään kaikki vuoret, täällä on tosi paljon vuoreita kakkoskaupungin ympäristössä. Ja kolari tässä kohtaa on aika kriittinen kyllä sitten. Tällä matalla kuitenkin lennettiin voi tulla helposti virhe. Ei persee. Täällä on puita, voi. Joo. Mä pelottamaan jollain siivellä hipaa se onkin tommosen valopylmään. Se voi pelottaa. Käsyt täällä on. Korona on täällä.
Me laitetaan se pommi tonne. Nyt pelottaa noin sähkölinnat tosi, tosi paljon. Nyt pitää palata takaisin lentokentälle. Mä laskeudun tähän vahingossa. Ei nyt oo todellista. Nyt sakkas koneen. Me pitää tehdä uusi lentoon lähtö tässä. Laskeudun sitä vahingossa tähän oikeesti tielle. Onneksi ei tullut damaakkeja. Se oli paha asia, ei tullut damaakkeja. Kertaan nyt täältä kauempaa, että saan vähän vauhtia. Tää kuitenkin aikaa tuossa on 6 minuuttia. Me lennettiin vaan tänne tavallaan paikalle vaan 3 minuuttia. Meillä on se on, niin, tavallaan aika nyt kiertää täältä. Okei, tässä voi ehkä lähteä. Tästä voi lähteä tälleen kiertämään tätä. Olipa kyllä vähän niinku dramatiikkaa, että taas taas piippaa tänne radarit. Mä en ymmärrä, miksi tämä keikka on niinku ärsyttävä jonkun mielestä ollut. Nyt olis tässä radari piippaamaan kuseessa sitten. Okei, piippaahan se. Ei se piipannu. Elä nyt taas laskenus. Voi vitsi. Nyt tässä on ongelma, että me ollaan yksi kohta kuseessa. Koska meillä loppuu aika kohta keski. Välillä nyt lennä ihan liian matallahan turhaa. Mutta vuorien takia. Joo, sakkaa kone, ei jaksa nousta. Nyt ollaan kuseessa oikeesti, pojat. Sen verran voi sanoa tässä kohtaa. Mä koen, että ei kestä loputonta niinku tämmöstä hittiä. Otan tässä nyt niinku kiertämään käännä ympäri ja otan kunnon vauhti. Nyt me pitää lentää tosi kovasti kotiin. No on paha, jos mä tulen tuolta alhaalta niinku. Ja käsit tulee tähän mukaan. Aha. Mä tuun damaakee mistään. Mä räjähän yhtä äkkiä. Okei. Oli sitten mielenkiintoinen keikka se. Se on mitään ongelmia, mutta mä sitten itse niinku krässäsin tuon lentokoneen. Ja näin. Tai joo, palataanpa kohta sitten taas. Meidän pitää ottaa restartti tähän. Joo, jos nyt sitten ei tee tässä noita samoja virheitä uudestaan. Meillä oli tuossa äsken mitään hätää, niin mä sitten itse tavallaan usin tuo. Lentämällä liian niinku, että en mä lentänyt matalaa, mutta mä tulin sitä alhaalta tuliin. Ylöspäin se niinku, että mä niinku tavallaan laskeudun vähän kuin se siihen rinteelle taas. Se on se ongelma taas, mitä mä tuossa tein. Tämä tehtävä niinku vaikeus ei ole se, että sä lennät matalla, vaan se, että ollaan tosi vuoristoista maisemaa tuolle. Ja vuoristohan on niinku semmoista just, missä jos tulee sitä radarin piippaa, se olis kuseissa, jos sä oot väärässä kohdassa. Vai niinku aiheuttaa pelkkoa. Mutta nyt lennetään tosi suora ja se lennetään vaan suora ja helppo reitti. Tämä kone on vähän tämmönen huono minun mielestä. Tämä oli joka asiakin on teline tuossa alhaalla. Ja vaikeuttaa lentämistä aika paljon. Joo, nyt vaan huomasin senkin. Tämä nyt on niin kuin näyttämään kone on heti tämmönen löysä tämmönen helppo lennettävä. Eli tuossa nyt tehtiin ensimmäinen virhe äsken, että mä noihin laskeen ne jutut. Tälle voi jarruttaa vauhtia tälle hyvin, se helpottaa vähän, voi painaa jarrua tavallaan tuolla. Nyt tässä kannattaa käyttää tätä esim. Ei ole mitään ongelmaa niin olla käyttämättä. Mä hidastan tosi paljon koneetta vakauttaa, että ne raskaat sä koneesta tekee. Mut sitten jos meidän pitää niinku nousta äkkiä, sitten mä oon hidastus tämä homma tavallaan, se hidastaa tosi paljon. Kiva nyt niinku muistaa nyt vasta, että mulla oli koen niinku äsken tuolla alhaalla nuo. Mennään taas ammariin, että pitää viimeksi kierrettään täältä. Kyllä nyt piipittää tuo radari. Vaikka ne on tosi niinku nopee yhtäkkiä. Tällä jopa niinku tää koneetta vaikeampi lentää, että mä oon niinku tämmönen. Mä otan tahallemaan siivekkeet nyt alas. Tai no mitkä nyt onkaan. No pysy tää alhaalla, pysy sinä niinku sillä housuissasi. Tässä on mitään hätää, kun tällä ammattilainen lentää.
nyt mä niinku lennän näitten telineiden kanssa tuohon koronalle. Ja mä sit vaan niinku kesti 2 minuuttia. Niinku näitte, 2 minuuttia. Yrittää nyt mennä samaa reittiä takaisin. Koska se oli niinku... Reitti oli niinku tosi hyvä äsken. Näin. En nyt tiedä onko sama reitti, koska tuossa nyt piti vähän kierrellä tota vuoria, mutta äsken tähän kohtaan crashettiin äsken tähän. Sen verran muistan. Mutta nyt pitää lupaa, että ei ole se mitään hätää. Mä keikkaan, ei oo niin vaikea, millä se äsken näytti. Mä niin kyllä lennän täältä varmuuden vuoksi täältä. No puut vähän nyt tuli huonoon kohtaan yhtä äkkiä tuohon. Okei. Voidaan tässä niinku oikeesti tästä järvellä valtalle lasketella tässä. Minun pelottaa, että yhtäkään tuo teleportta ettei kuin niinku puu. Olikohan tuo peli tosi niinku myöhään renderoinut itse, piti tuossakin näette, että tuo puu tuli myöhään. Mä pelottaa just tuo. Nyt ennen tästä kolmoskaupungin puolelle, nyt ollaan lähellä lentokenttää. Joo, ei tämä ollut vaikee. On voinut olla jollekin, jos on pelannut jollekin, jollain niinku lapsena. Autellut pelaamaan, on voinut olla vaikee silloin. Tai lentänyt jollain sitten myöhemmin jollain PC:llä. Tai tämä nyt ohjaa, millä tämä lentäminen vaikeeta on. Ei hitto, mä tulisi... Meidän perässä on... Voi hitto, meidän perässä on nyt ohjus. Mitä mä nyt teen? Ei, ei, enkä mä toiksi kussu taas sitä keikkaa. Voi vittu, jos mä hajoin tämä kone tähän. Sen takia, että mä ajoin ohjuksen päälle. Ja niinku tuohon, ajoin tuohon niinku armeijan lentokentälle vahingossa. Nyt äkki, elä hajoo, oikos tämä niin lähellä? Elä hajoo, please, elä hajoo. Nyt tuli kyllä niinku kummeli elokuvasta tuo melkein. Nyt se syttyy palaamaan ihan varmasti. Mä niinku halusin, että mä vähän ohjusta, mutta mä törmäsin siihen tavallaan siihen vuoren reunaan vähän. Ja ois niinku meni oikeesti ohi. Kiitos. Jumalauta. Mitä helvettiä. Tuo on niinku yhden niinku katkepäätä. Mä yhden paloksen varmaan räjähtää tuo. Mä se korjaantui yhtäkkiä. Joo. Tuo oli niinku tosi easy tuo keikka. Siinä tuossa oli se lentokenttä, mistä mä puhuin aikaisemmin, missä on se armeijan tukikohta. Jos se niinku yli lentää, niin hän laittaa ne ohjukset perään. No tuolla radarissa näyttää ohjus on perässä. Mä ajattelin, mä niinku menen sen kadionin taakse, tai sen vuoren taakse. Mä väistän sillä tavalla, mutta mulla on loppu aika kesken. Mä ajattelin, että mä niinku koukkaan ylös äkkiä sen väistän, että onko se sillä tavalla. Sitten mä osuin silvellä siihen reunaan vähän. Mutta onneksi se selvitti äkkiä nyt seivomaan peliin. Tämä oli ihan kauhea tämä säätö tässä tehtävässä. Itse tehtävä oli helppo, mutta mä itse tein se tosi vaikea. Ja jännittävä myös. Pitää vain muistaa, että mä kun lähden lentämään myöhemmin, niin pitää laittaa ne telineet ylös. Tiny Poli idiota! Jees jees! Hau hau, pukki is the back. Joo. Ja miksi se kannattaa niinku nostaa, niin... Ihan vaan sen nopeuden takia. Jos pitää siellä jarruttaa äkkiä, että sulla painaa oikeesti jarrua tavallaan, silloin kannattaa laittaa ne telineet alas. Se on hyvä tippi näköjään. Mä haluan räjäyttää tuon lentokoneen vielä. En lähde sitten tekemään tänään toista keikkaa, en varmasti lähde. Kuinka se sinko on? Haluan nyt räjäyttää tämän muiston pois tästä nyt. Kipeän muiston räjäytän tämän pois. Noi. Aha, tuli 2 tähteistä. Mitä ihmettää? Mä tällä omalla lentokentällä niinku räjäyttelin asioita, niin sitten tulee niinku kytät tänne yhtäkkiä vai? Jaahas. Mennään se jopa peliin varmaan. Katsotaan tulee kytät tänne, odottaa hetki.
Mä en tiedä niinku löytääkö ne, en mä muista, että voiko ne tulla tänne. No näköjään tuli ja yllättä äkkiä seivaman peliin. Mistä niinku tuli tuo niinku takapäin? Miten sitä voi tulla kytät niinku sieltä? Ainakkaan tuossa hangaanissa vai mikä tuo nimeltä? Eikö tuo hangaar? Englanniksi. Tällä niinku voisi olla vaikka mitä itemeitä täällä. No tyhjä on tämä. Tänne niinku voi laittaa sen lentokoneen tai kopterin talteen. Niistä jättää sen sinne talliin. Mä sanoin, kun mä oon laittanut tämän pyörän tänne talliin, se jää tänne sitten tämä. Mutta nyt tämä jakso alkaa olla aika lailla paketissa kyllä. Niinku tavallaan himottais jatkaa, mutta nyt pidän niinku malttini. Koska nyt tänään se mistä ei oo minulle niinku päivä. Tässä pelissä niin en tähän niinku säätämään enempää, koska jos me mennään seuraavan tehtävän, se voi mennä sitten 2 tuntia ja mulla menee hermot. Mutta kiitoksia nyt tästä. Noe oli hauska ja itestä tehtiin jännittävää keikkaa. Mutta kiitoksia ja hei hei.